Tervetuloa seuraamaan lyhyt elokuvaa nimeltä Norsukateissa. Mä en saa ottaa. Tyyny pois. Mä voisin karata. Täällä on kiva. Minne mä voisin tästä mennä? Oh my god, tää on hieno. Ei tonne kyllä ei mahdu. On tullut aamu. Norska. Missä Norska on? Mitä? Niin, että missä Norska on? Yksi on sen omassa pedissä. Siellähän se pitäisi olla, kun se nukkuu varmaan. No ei kyllä oo. Mitä? Ei olekaan. Missä se on? Mitä? Missä Norska on? Eikö sen pitänyt olla sen pedissä? Ainakin se silloin oli, kun mä lähdin hampaan pesulle ja vessaan. Ja pesemään naaman. Missä se nyt on? Mun pitää käydä sanomassa niille. Vihertä, Aku, Pia, Dino. Me tarvitaan teidän apua. Mitä nyt? Kuulitteko te muutkin, että Norska ei ole sen omassa paikassa enää? Kuulitteko te sen kamalan uutisen? Joo. Eli minkä? Että meille ei tuoda ruokaa. No ei, vaan kun Norska ei ole sen pedissä ollutkaan. Mitä? Meidän on pakko lähteä etsimään häntä. No niin, lähdetään. Nouskaa ylös Viherssä, Dino, Aku ja Pia. Nouse ylös Kotu. Nouse ylös Mitu. Nouse ylös Puppe. Nouse ylös Nalska. Nouse ylös Mikta. Nyt äkkiä. Meidän pitää etsiä hänet. Okei, sitten mä nousen. Se sitten pakko. No niin, siis kerro nyt mitä tapahtuu. Norska ei ole enää se paikallaan. Joo, mä sitten nousen. Ei jaksaisi yhtään. Niin, mä kuulin kyllä se uutisena. Hän nousee, et voi pakottaa. Sä nouset nyt, Felix. Ei Felix. Mä sekoitan sut mun kaveri. Niin, sä nouset nyt Kotu. Et voi pakottaa Suomi on vapaa maa. Ei oo siitä kyse. Nyt nouset. No okei, on se sitten pakko. Joo, ei jaksa enää yhtään tehdä. On se sitten pakko. Muka mut tulkaa jo. Joo, mä tulen koko ajan. Nyt tyyny pois. Nää tyynyt tarttuu. Ei oo varmaan. Mä menkäänkö? No niin, mitä nyt? No ettekö te kuunnellut mua? Joo, mä nousen. Ei kyllä yhtään jaksa. Ekana mulla on taktiikka tähän. Mä otan ekana tän tyynyn pois. No, ja sitten mä otan itteni täältä ylös. No vitsi kun nää tarttuu nää paperit muuhun. No niin, mä tuun. Pitää nousta. Joo, mä nousen. No niin. Meidän pitää nousta. Me ollaan melkein myöhässä. No eikä olla. No niin, mitä nyt? Niin kuuliko kaikki? Me mennään etsimään Norskaa. Joo, mennään sitten. Tulkaa auttamaan, mä jäin jumiin. Hei kaikki, kuuletteko te? Toi Norskan ääni. Ai mikä mukaan. Mä taisin ehkä sitten harhoja vähän kuulla. Mut mennään nyt etsiä se.
idiootti. Ei norska ole idiootti. Se on vanha papparainen, ei se voi ymmärtää enää mitään. No jaha, Kaijainen. Kannattaisi puhua omasta puolesta. Okei. Mut kuitenkin, mä menen nyt tonne suuntaan. Mitäköhän tuolla on? Oho, avasin sen. Kop, kop. Se on auki. Se on lukossa. Mut mä menen silti. Haloo, onko siellä joku? Kuka siellä? Au! Suudesta. Niin, ootko sä nähnyt sellaista vanhaa papparaista norsua? Sellaista vihreätä norsua. Se on sellainen, joka ehkä kulki tästä. En ole nähnyt. Kannattaisi katsoa myöhemmin. Mitä tarkoitat? Mutta moikka nyt sitten. Kyllä. No, mäkin lähden sitten tonne suuntaan. Tuossa on ovi, jos mä menisin sinne. Mitä täällä on? Tämä on todella iso Mitä kaikkia täällä oikein on? Mä en enää koskaan löydä kotiin. No, ei se kyllä täällä ole. Mä en tiedä, mitä mä tuossa sanoin, että Mä pääsen No johan oli kyytiä. Mä nyt kuivaa itteni. No joo, ei ollut täällä. Mutta se parveke, joku varmaan menee tutkimaan sen. Onko löytynyt? Ootko sä etsinyt? Joo, mä etsin ruokalasta ja sit mä etsin kaikkialta. Okei, ootko sä? En oo. Ootko sä? En oo. Ootko sä? En oo. Ootko sä? En ois käynyt. Ootko sä? Joo. Ootko sä? Joo. Ootko sä? Joo. No sitten seuraavaksi sä lähet etsimään. Okei? No joo. Mennäänpäs tuonne. Apua! Kuuluu ääni. Norska, mitä sä siellä teet? Mä tarvitsen apua. Voi elämän kevät. Tuoluttamaan. Sä oot ihan tässä ihmeen jutussa. Kiitos. No niin, ja sitten viimeinen kerta, kun sä karkaat. Joo. Löydetty. Norska! Missä sä oot ollut? Sä et enää koskaan karkaa. No joo, mulla oli vähän kiireitä. No niin, mutta nyt mennään kaikki nukkumaan. Muuten anteeksi, jos mä oon ollut tänään vähän määräinen. Hiljaa, helppo se on nyt sanoa, kun kaikki nukutaan. Mene nyt itekin nukkumaan. No, sori. Siihen päättyy lyhyt elokuva. Toivottavasti tykkäsitte ja liketkää, jos haluatte lisää tällaisia. Moikka!